Oikein ihanaa huomenta Kimmo, Hanna ja Toni ja lämpimästi tervetuloa meidän Osuuskauppa PS:n podcastiin ja tänään meillä on aiheena niin Puikkari 150. Huomenta. Hyvää huomenta. Huomenta ja kiitos. Mitenkä se aamu on alkanut tänä aamuna? No jos mä aloitan, niin 6 soi kello ja 7 ilmestyin työmaalle ja tässä ollaan vielä tälle aamulle jo kuormat purettu. Niin koko talon kaikki tarvikkeet tähän alkuviikkoon niin on nyt nätisti paikoillaan tuolla omissa varastoissa. Ja kellohan on nyt 9, niin sä oot tullut sitten ennen kukonlaulua tänä aamuna. Kyllä. Saako kysyä, että montako rullakkoa tänä aamuna purit, että tuossa taisi mennä 18 joku pari viikkoa sitten? Joo, taisi olla. Tänään oli aika pienet tilaukset, eli siellä taisi olla 16 rullakkoa tänään, että ei sen enempää. Eli sehän vaikuttaa sillä, että meillä talossa tapahtuu tälläkin viikolla. Tapahtuu paljon. Kyllä. Ihana. Entäs Hannan aamu? Kiitos, oikein hyvin. Hyvät aamupalat ja viikkoon valmistautumista. Viikon läpikäyntiä ja tästä se lähtee. Tästä se lähtee. Entäs Kimmo, mitä sun aamuun kuuluu tänä aamuna jo? No, ei mitään, tehokas aamu. Nää tuli itse 8 jo ja tässä nyt ensimmäisen tunnin kerkesin jo sitten tutustua tulevaan viikkoon ja Kyllä. sitä vähän suunnittelemaan sitten tässä. Kyllä, ja mä haluan tuoda terveiset on Kirsiä tältä tapahtumien markkinoinnin puolelta. Toimin tänään juontajana tässä ja haluan sitten onnitella meitä kaikkia ja tuoda terveisiä tuolta meidän alueen tapahtuma- ja matkailukaalasta, että meidät on tänä vuonna valittu vuoden nukuttajaksi, niin Original-selostaja Puijansarvi. Onnittelut meille kaikille. Hyvää me. Hyvää me. Pieneksi. Ja kiitos siitä, että saa tehdä teidän kanssa niin tätä työtä ja jakaa arkea sekä juhlaa. Kerro Toni vähän alkuun, että kuka sä oot ja miten sun tie on tuonut tänne meidän Puikkariin? No niin, pitkä kysymys. Toni Karjalainen, keittiöpäällikkö, johtoryhmän jäsen ja Puikkarita taivalta on nyt kohta vuosi takana. Todella nopeasti on vuosi mennyt ja mitenkä tänne päädyin, niin lyhyesti sillä tavalla, että lopetin liiketoimet ja hain avoinna olevaa keittiöpäällikön paikkaa. Kyllä. Kävin pitkän haastattelun rupeaman läpi ja täällä ollaan. Vuosi harjoiteltu. Hyvin on mun mielestä harjoittelu mennyt näin, kun vähän tuosta rinnalta seurannut, niin meidän Puikkarissa on tällä hetkellä noin 100 tämä meidän puikkariväkkiä työskentelemässä, niin miten toi keittiön tiimi? Paljonko sulla siellä on kavereita tekemässä herkkuja pöytään? No ihan kaikki ollaan niin kuin yhtä tiimiä ja samalla viivalla siellä keittiössä kun arjessa ollaan, että taitaa henkilökuntaa keittiön tiimiin kuulua semmoinen 20 pyöreästi. Kyllä. Lähimpiä työkavereita on 3 keittiömestaria, 4 vuoropäällikköä ja loput onkin sitten kokki. Kyllä. Ja meidän talossahan keittiötoimet on aika laajat, että lähdetään niin koko se päivän kaari ihan sinne yön pikkutunneille asti, että aamiaisesta alkaen. Kyllä. 4.15 alkaa aamun kokivuoro ja illalla päättyy sitten viimeinen niin viikonloppuisin aina silloin puolen yön aikaan. Näenpä aina päivittäisiä koonteja, niin koki kun lähtee kotiin, niin kyllä sieltä 1 aikaan tulee vielä viimeisiä koonteja. Kyllä. Ja sitten kun ollaan tämmöinen savolainen sokoshotelli ja 5 eri rakennuksessa 2 puolella tietä, niin keittiöitä löytyy sitten sieltä ravintola Utusta aamiaispuolelta, Franset Sofi, ranskalainen bistro, sitten Ehta, Unikki burgereihin oikein ja vegeannoksiin niin erikoistunut. Ja sitten tämä meidän kokous- ja juhlapalvelut niin on sellainen monipuolista. Kyllä. No entäs meidän Hanna, kuka sinä olet ja miten sinun tie on tuonut tänne meille? No, minä olen Hanna ja ravintolapäällikkönä tässä talossa ja kohta 3 vuotta ollut tässä talossa. Pitkä ravintola-alahistoria, monipuolista tekemistä siellä ja aika pitkä jo esihenkilökokemustakin. Ja tässä talossa niin Franset Sofia kokous ja juhlapalvelut minun vastuualueella. Kyllä. Eli pääset luomaan aivan mahtavia hetkiä siellä Franset Sofian puolesta ranskalaisella twistillä ja sitten kokous- ja juhlapalvelut. Niin mitä kaikkea siihen kokous- ja juhlapalveluihin kuuluukaan?
No sekin on tietysti tosi iso kokonaisuus, että kokouspalvelut tavallaan omanaan siellä, tosi monimuotoisia kokouksia, isoja kokouksia ja sitten juhlapalvelut tavallaan omana kokonaisuutenaan siellä, että siellä voi sitten olla ihan yksityishenkilöiden juhlia, häitä ja muistotilaisuuksia ja sitten myöskin tosi isoja yritystapahtumia. Kyllä. Ja show and dinnereitä ja messuja, markkinoita, häitä. Eli arjessa arkea ja juhlaa jaetaan monessa eri elämäntilaisuudessa. Kyllä. Ja ajateltuna tätä kohtaamispaikkaa, missä me nyt ollaan, niin on tosiaan tämä Puikkarin juhlasali. Historia on sen 150 vuotta takana ja alun perin perustettuna kaupunkilaisten kokoontumispaikaksi silloin 1873. Mutta entäs Kimmo, miten sinun tarina on tuonut tänne meille ja mitä sinun arkeen kuuluu, mitä sinä teet? No niin, hei vaan. Eli Kimmo Heikura ja tosiaan tässä talossa olen työskennellyt jo vuodesta 2014 asti. Eli mä oon silloin PS:n kirjoille tullut 10 vuotta sitten ja 2014 sitten tähän taloon. Ja mä oon aloittanut urani tuosta ravintolaehtasta ihan tarjoiluhommista. Siellä sitten myös vuorovastaava tehtäviä tehnyt. Ja oikeastaan kaikki osastot läpi taloon, eli meidän aamiaisravintola ja sitten myös tuo Franz Sofin puoli on tullut tutuksi tässä kyllä sitten 10 vuoden aikana sitten. Nykyinen toimeni on apulaisravintolapäällikkönä tässä kokous- ja juhlapalveluilla sekä sitten tuossa Franz Sofin ravintolassa. Ja siinä oikeastaan kokousjuhlapalvelut on ollut mulla nyt sitten viimeisin tässä niin kuin suurin vastuualue ja täällä sitten hovimestarihommia. Eli puhuttiin näistä juhlista, niin niistä on ollut mulla ehkä sitten se semmoinen vetovastuu tässä nyt viimeisinä vuosina. Ja varsinkin kun uudistuksia on tehty sitten meidän talossa, eli vuonna 2018 on tämä sali rakennettu tähän muotoon, missä se nyt on, niin siitä eteenpäin on sitten niin kuin oma vastuualue ollut eniten tässä. Kyllä. Ja sä oot kyllä ihanasti loistanut 2018 vuodesta, kun tämä sali saatiin tosiaan tähän niin kuin uuteen hehkuun taas, että palattiin siinä historiassa, että haluttiin sitä vanhempaa seurahuoneen aikaa sielultaan nostaa, mutta sitten tekniikkahan on tässä päivässä ja tulevaisuudessa, niin sä oot kyllä loistanut monessa tilaisuudessa niin meidän kasvona ja hovimestarina vieraita vastaanottamassa. Kyllä. Tässä on kyllä todella monta erilaista tilaisuutta ja on nähty erilaisia ihmisiä, isoja ihmismassoja ja hyvin erilaista tilaisuutta kyllä on tullut tässä, varsinkin tässä salissa nyt vedettyä, mutta toki myös ympäri taloa sitten tämän 10 vuoden aikana. On paljon asiakaskohtaamisia kyllä itselle jo takana tässä talossa. Kyllä. Jos ajatellaan, että meillä majoittajavieraita käy semmoinen 100 000 vierasta tuossa hotelliyhteydessä vuosittain, plus sitten ne vieraat, mitkä käy tässä meidän itse Puikkari tässä Puutalon kokonaisuudessa, kun meillä on 20 tapahtumatilaa yhteensä 2 puolella tietä, niin sä mainitsit vahvasti noin meidän asiakaskohtaamiset, niin nyt 5 vuotta, kun olet tässä meidän Puikkarin puolella hovimestarina toiminut ja nyt lämpimät onnittelut, olet ihan tuore apulaisravintolapäällikkö, niin kiitos. Mikä sulla on jäänyt jostain niin kuin, vieraan kohtaamisesta tai työkaverin kanssa jakamisesta, niin mitä sulla on jäänyt mieleen joku semmoinen sydämen päälle, että minkä sä haluaisit jakaa meille? No kohtaamisia, niin kuin sanoit, että on paljon. Ja Toni puhui tuossa äsken tästä niin kuin tiimin yhtenäisyydestä, että meillä on ihan huipputyöporukka, kohdataan niin kuin yhdessä just se asiakas ja tehdään asiakkaalle semmoinen tapahtuma ja luodaan hänelle se semmoinen hyvä fiilis kaikissa tilanteissa sitten, oli ne niitä elämän hyviä hetkiä tai sitten niitä vähän huonompia hetkiä. Että tässä on kyllä tosiaan tullut kohdattua monenlaista, ehkä itselle parhaiten tai silleen ehkä niin kuin kokisinko henkilökohtaisimpana, että pääsee niin kuin järjestämään toisten ihmisten häitä. Kyllä. Eli siellä niin kuin huomaa kyllä sitten, että se on hyvin erilainen kuin joku firman tapahtuma tai vastaava. Että siinä mennään kyllä tosi iholle myös sitten. Ja näkisin, että niissäkin on tosi hyvin onnistuttu ja on sitten niin kuin, että aistii sen hyvän fiiliksen, mikä siellä juhlassa on. Että se on niin kuin itsellekin välittynyt kyllä, että ne jää kyllä päällimmäisenä mieleen sitten. Kyllä. Ja kyllä ihan palautteidenkin mukaan, mitä me saadaan täällä niin kuin arjessa ihan kasvatusten plus sitten linjoja pitkin, niin äärimmäisen paljon saadaan kiitosta siitä, että miten me ollaan läsnä jokaisen vieraan kohtaamista, olipa sitten häät tai messut tai markkinat tai muu tilaisuus, niin
Entäs Hanna, tuleeko sulla mieleen jotain tästä vuosien varrelta, niin sellaista erityistä kohtaamista tai tilaisuutta? No, tulee mieleen jotakin kohtaamisia oikein vanhojen asiakkaiden kanssa, jotka on käynyt täällä vuosikymmeniä, joille on niin tosi semmoinen tunneside tähän paikkaan, että semmoiset on jäänyt mieleen. Ja sitten toki just tämä yhdessä tekeminen täällä, että ollaan yhdessä luotu tosi isojakin tilaisuuksia ja onnistuneesti, niin ne on kyllä jäänyt semmoisina kirkkaina mieleen. Kyllä. Entäs Toni, keittiön näkökulmasta ja herkkujen laittamisesta, niin mitä sulla jää mieleen tai teidän tiimin osalta? Tuossa just Hanna hyvin sanoi, että yhdessähän näitä tehdään ja oikeastaan niin kun tässä vuoden aikana niin montakin asiakaskohtaamista on tapahtunut ja ihan semmoisia spontaaneja kohtaamisia tuolla hotellikäytävillä ja ravintoloissa. Ja, no yksi tulee mieleen sitten, Kimmo puhuu häistä, nyt tulin tähän häälavalle esittelemään illan menyytä juhlakansalle ja totesin heille, että näytätte hyvältä. Kyllä. Asiakas huusi salista, että niin sinäkin. Ihan. Semmoinen kohtaaminen on jäänyt hyvin mieleen. Taisi olla morsian itse kaupunki. Kyllä. Kyllä. Ja totta on puhunut ihan puolin ja toisin. Kiitos. No, itse tässä olen saanut olla mukana 20 vuotta nyt PS-tarinassa mukana. Ja tänä vuonnahan meillä tosiaan PS täyttää 120 vuotta. Ja meillä on vähän pitempi historia sitten tämän talon osalta 150 vuotta, niin PS-tarinassa on ollut 20 vuotta mukana. Ja sitten nyt 2018 vuodesta alkaen sitten oikeastaan Kimmon rinnalla noita tapahtumia ja markkinointia saanut sitten tehdä. Niin kyllä itselläkin kyllä niin kuin eniten läikähtää sitten nämä kohtaamiset niin kuin vieraiden kanssa ja niiden tarinoiden ja tunteiden jakaminen, että mitä tässä talossa on niin kuin vuosien varrella koettu. Et kun seurahuoneen aikaa ei oikeastaan enää sieltä ihmiskohtaamisia tule, mutta tarinoita toki. Sitten oli se Renkun aika, jossa mentiin 85 vuotta, pitää sanoa ihan 1985 vuoteen asti, koska nyt mennään jo 2000-luvulla. Ja sieltä esimerkiksi vahvasti, että kun tämä talo meinattiin purkaa siinä vaiheessa, ja täällä oli kaupungissa sitten taisteluhenkeä haluttiin suojella, niin, ja sitten naiti-aika, niin just erityisesti Renku- ja naiti-ajalta näitä tarinoita, nyt on kuullut vieraiden kohtaamisesta, niin tulee sellainen herrasmies tuosta meidän kasaridiskosta, mikä järjestettiin tuossa syyskuussa nyt, niin hän ovella lähtiessään tuli kertomaan, että kiitos teille, että te loitte mulle sen saman tunne ja muisti niin kuin tuntemuksen, minkä hän on kokenut silloin 80-luvulla. Ja hän kertoi, että mitenkä hänellä oli tosi rankkaa arjessa tehdä töitä sitten tuolla vanhalla Saastamoisen tehtaalla, että kun hän majoittui tässä arkisin 3 kuukautta ja samalla sitten paikalliset artistit oli täällä myös majoittumassa, niin tuli tietysti ystäväksi sanoa, että oli tosi rankkoja työvuosia, että kun sai teillä täällä majoittua silloin sen Renku-aikaan Kuopion kaupunginhotellissa ja että niin kuin ja hän tuli halaamaan. Jotenkin itsellä läikähti ihan tosi paljon ja kostui silmät, että ei hitsi, että miten äärellään ja tärkeää työtä ja merkityksellä me tehdään täällä. Entäs onko jotain, niin kuin tuleeko mieleen tästä menneistä hetkistä tai tilaisuuksista, että kun kaikki ei mene aina kuin Strömsössä, että joku juttu, semmoinen hauska juttu, että ei hitsi, nyt ei mennyt niin kuin oltiin suunniteltu. No. Meillähän ei koskaan käy niin. Niin, kyllä. Tai aika hyvin me pidetään ne piilossa, sanotaanko näin, että jos jotain haasteita on, niin yleensä pystytään kyllä ratkaisemaan tosi hyvin jo ennen kuin ollaan siinä tilanteessa, että asiakas näkee. Kyllä. Juuri näin. Timo sanoi hyvin, että ennen kuin asiakas näkee ja kommervenkit, jos sattuu keittiössä, niin ei sitä kyllä välttämättä ole sali huomaa. Kyllä. Puhumattakaan asiakkaista. Mitäs kaikkea tähän niin polkuun, kun sanoitte, että tehdään taustalla paljon suunnittelutyötä, niin miten se kaari niin kuin lähtee siihen, että me saadaan ovet auki ja vieraat sisälle, niin mitä ennen sitä tapahtuu? Kyllähän se monesti lähtee sieltä ihan myyntipalvelusta tai siitä asiakkaan tarpeesta tietysti, että asiakas ottaa yhteyttä meihin ja yleensä sinne myyntipalveluun nimenomaan. Kyllä. Ja siellä tehdään ihan valtava esivalmistelu sen eteen, että me pystytään sitten täällä alkaa toteuttamaan tapahtumaa. Kyllä. Sitten me tehdään paljon yhteistyötä myyntipalvelun kanssa, eli käydään läpi niitä asiakkaan tilauksia ja tilaisuuksia. Ja sitten täällä lähdetään toteuttamaan yhdessä keittiö- ja
kanssa. Kyllä. Se on kyllä pitkä polku ja monta vaihetta, mutta yhteistyötä. Yhteistyötä, kyllä. Ja kyllä tuossa niin sanoit tuon meidän paikallisen oman myyntipalvelun tuosta meidän Seventh Heavenistä, niin tekevät niin kuin ison osan sitten siitä ennakkovalmistelusta ja kuuntelusta ja kartoittamisesta, että mitä vieraiden toiveita onkaan. Niitä on varmasti aika paljon myöskin eri tilaisuuksista tietysti riippuen. Kyllä, ja niin kuin myyntipalvelusta pohjatyötä tekee, niin lukemattomia puheluita niin salin kanssa kuin keittiönkin kanssa asiakkaiden tarpeista, että onnistuuko tämmöinen juttu ja saadaanko tämmöisiä. Joskus sinne saattaa sisältyä sitten semmoisia asioita, että asiakas haluaa vaikka joltakin hänen omalta suosikkileipomoltaan vaikka jonkun tietyn tuotteen tänne juhliin, niin totta kai pyritään järjestämään, että muuten tehdään kaikki itse. Kyllä. Tuossa mainitsit tuon leipomon niin, ja tietysti meidän talon omaa pään, niin ketä muita meillä niin ajatellen sitten, niin kuin, että kun poikki-puikkariväkeä on tekemässä, niin ketä muita meillä tässä on paikallisia tekijöitä apuna meidän tilaisuuksien ja tapahtumien luomisessa? No ainakin paikallisia leipomoita, Julkulaa hyödynnetään paljon. Kyllä. Myös Malmberg sitten tuolta Maaningalta ja Kyllä. sitten Truupel leipomo tietysti myös, eli tämmöiset ehkä 3 suurinta, minkä kanssa itse olen yhteistyössä paljon kokoustarjoiluasioiden puolesta. Sitten mietin myös näitä muita tahoja, eli niin kuin järjestyksenvalvojat ja tämän tyyppiset niin kuin yhteistyökumppanit, niin taitaa olla kuopiolainen yritys tämäkin, joka turvapalveluita meille tuottaa. Kyllä. Ja tietysti tekniikka on meille äärimmäisen tärkeä. Tekniikka toimii tilaisuudessa kuin tilaisuudessa. On teknisen maailman tänne tuonut tietysti paikallinen tai Raekom ja sitten Viking Prota saadaan ammattitaitoista tekniikan huoltoa ja tilaisuuden luomista, koska täälläkin on nämä mielettömät kristallikruunut, mitkä on niin valaistuksen ja äänen kanssa, niin kaikki pitää toimia hyvin. Niin paikallisia toimijoita kyllä, että yhteistyössä luodaan paljon. Sitten toki niin kuin, mitä somisteilla saadaan aikaa, että erityyppiset tilaisuudet huomioon ottaen, niin käytetään hyvin erilaisia somisteita sitten ja niissä yhteistyö mahdollisesti vaikka erilaisten kukkaliikkeiden kanssa tai sitten mitä tarvitaan. Kyllä. Että aika paljon tehdään yhdessä niin poikki Puikkarin kuin poikki PS kuin sitten poikki Pohjois-Savon yritysten edustajien kanssa tilaisuuksia. Ja paljonhan meillä paikallisuus näkyy sitten myös, ei pelkästään näissä tilaisuuksissa, mutta myös sitten ravintoloiden ruokalistoilla. Kyllä. On paikallisia raaka-aineita käytetty. Kyllä, todella hyvin hyödyksi. Kyllä. Sitten mä mietin tuossa, että kun Tonilla on oikeastaan tämän aamun hetken, meidän yhteisen hetken parhaat kaulakorut tässä kaulassa, niin kerro vähän meille, että mikä tämä on sun kaulakoru? No niin, eli näitä on nyt ihan hiljattain päivitetty ja semmoiseen arvoon kuin Maitre Rotisseur. Eli tämä on tämmöinen Ranskasta jalkautunut tällä hetkellä jo maailmanlaajuinen iso järjestö, joka vannoo hyvän ruoan ja viinin yhteistyötä. Eli ruoan ja viinin harrastajat voi tähän niin kuin harrastajajäsenenä niin kuin liittyä tähän järjestöön ja se minkä takia minun näitä kaulakoruja on nyt päivitetty, niin liittyy vahvasti siihen, että Puikkari täyttää 150 vuotta tänä vuonna ja sen kunniaksi päätettiin käynnistää tämmöinen iso prosessi, jossa haettiin meille sitten tätä Rotisseurien kilpiravintolan kilpeä. Ja sellainen saatiin ja nyt sitten 27. päivä tammikuuta 2024 juhlistamme tätä kilpeä huippuillallisen merkeissä. Aika hieno juttu. Ja tosi merkityksellinen, ei pelkästään Puikkaria ajatellen, vaan paikallisesti ihan Kuopion plus Pohjois-Savon ja Suomen osalta kanssa, niin tosi merkityksellinen. On iso juttu ja tämä meny on luotu. Nyt se on valmistunut viime viikolla ja jokaisella ruoka-annoksella on oma tarina. Lähdetään ihan siitä historiasta liikenteeseen, että kun tänne aikoinaan renkkuun ollaan tultu juhlimaan ja sitä kaljaa on haluttu ostaa niitä olutta, niin tyhjää vatsaanahan ei saa juoda. Niin sitten ollaan tällä voileivällä suuta vähän täytetty ennen kuin olutta ollaan nautiskeltu. Ja tämmöinen tarina on yhdellä ruoalla ja sitten
yökerhoja kunnioittain. Siellä on sitten välissä on semmoinen ruoka, joka on luudimäri syötävässä muodossa. Vähän yökerhotilojakin sinne listalle sitten tuotiin. Kyllä. Ja ilta tulee olemaan sitten tammikuussa, jolloin ne kilvet sitten fyysisesti saadaan. Ja se tarkoittaa sitten, että sali on silloin niin kuin juhlakunnossa ja meidän väkeä ja on tulossa hieno juhlapäivä. Saako sinne tulla myös sitten vieraaksi, niin kuin, onko tämä suljettu tilaisuus, että Rotisseur-tiimille vai tuleeko kenties sitten, että voiko mahdollisesti vieraat ostaa sinne illalliskorttia? Tilaisuus on avoin kaikille. Kyllä. Eli lippuja tulee rajallinen määrä myyntiin, mutta kaikki nopeat syö hitaat. Kyllä. Ja juhlavuoteen liittyen me ollaan tälle vuodelle jo paljon tehty viestinnällisesti tuotu esille meidän historiasta tarinoita ja tämän päivän onnellistajia ja sitten meillä on Savon aalloilla podcastia. Niin kuin tässä sitten tulee tämä meidän PS oma podcasti ja tilaisuuksista kasaridiskoja vähän mentiin sinne renkun aikaan ja sitten avoimia ovia tulee ihan myös olemaan ja tämä juhlaillallinen kanssa Rotisseurin mielessä. Ja mitä tähän syksyyn kuuluu? Meillä on pikkujoulusesonkin tulossa, niin miltä näyttää puikkarin osalta? No nyt ainakin kun marraskuu tässä kohta vaihtuu, niin, tai sanotaanko, että marraskuu on pian vaihtunut, Kyllä. Niin tässä on kyllä niin kuin kiireisimmät viikot meillä alkamassa, varsinkin viikonloppuun. Tosiaan tässä nyt sitten painottuu ainakin tässä puikkarisalissa tapahtumat sekä sitten tuolla meidän Utu-ravintolassa, missä myös järjestetään sitten illallistapahtumia nyt sitten. Eli todella paljon on yrityksiä ja yritykset on varannut jo, sanotaanko vuosi taaksepäin näitä tilaisuuksia. Eli meillä on varauskalenteri ollut aika lailla kiinni nyt tässä sitten jo pitkän aikaa. Eli nyt lähdetään sitten toteuttamaan näitä pitkään suunniteltuja ja ajoissa lukkoon lyötyjä tilaisuuksia. Eli hyvää ruokaa, hyvää juomaa ja vähän baaripalveluita ja todennäköisesti vielä jotain esiintymistäkin. Esiintymistäkin kyllä. Et niin kuin sanoit tuossa, että on tulossa tosi vilkas alkutalvi tässä ja pikkujoulusesonkin varsinkin, niin sitten, että meillähän tälle syksyllä ei nyt oikeastaan ole kuin 2 avointa iltaa, että 15.12. ja Pete Poskiparran show and dinneri tässä salissa, show and dinner -meiningeissä ja sitten lauantai 16. päivä Jose Ahonen, että muuten meillä mennään sitten näillä yksityisellä juhlalla. Mites muuten, onko jotain terveisiä vielä, mitä haluatte meidän podcastin katselijoille kertoa, että tulevaisuudesta tai tästä hetkestä? No tuosta ihan 150-vuotisjuhlasta, että tämä meny nyt ei ole ainoastaan yhden illan tarina, vaan että se on myynnissä koko ensi vuoden ja sitten muutakin päivityksiä ollaan sinne myyntipalvelun salkkuun tekemässä. Kyllä. Se Rotisseur illallisia ja tyyppisiä menyjä. Siinä on luotu. Kuulostaa herkulliselta. Ja mitä nyt tässä syksyn aikana ollaan avoimia iltoja järjestetty ja on ollut tosi menestyksekkäitä, niin varmasti tullaan ensi vuonna näkemään myös useampia avoimia iltoja. Kyllä. Saadaan tänne paikallisia. Varauskalenterin mukaan. Mutta tässä kohtaa mun on aika kiittää niin ihanasta tästä hetkestä. Ja ei muuta kuin tsemppiä alkavaa viikkoa. Ja sitten lämpimästi tervetuloa sinne katselijoille nauttimaan meidän Puikkarin 150-vuotis teemajuhlista. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos.